Tervetuloa tälle videolla. Tää on nyt ensimmäinen kerta, kun me kaikki otetaan tätä yhdessä tällä tavalla. Ja tosiaan me vastaillaan nyt kysymyksiä, mitä te kysyitte Instagramin puolella. Mä oon kaikki kysymykset ottanut tänne papereille, näitä on aika paljon. Mut joo, mennään itse videopariin ja ruvetaan kysyä. Katsotaan, miten me saadaan tää benkku pidetty tässä messissä. Vähän levoton, huomenna joulu. Se ottaa niin kovasti joulupukkiin ja lahjoja. Niin. Niin. Sitten se tuo mulle jotain lahjoja. Niin. Benkku, mitä sä oot toivonut joululahjaksi? Kuiskaa mulle, niin isi näyttää sitten noille. Okei, näitte mitä Benkku kuiskas. Mikä oli Inkan eka mielipide Japski-autoista? Ne oli outoja, koska se ratti oli väärällä puolella. Oliko kova paikka myydä SM:ksi ja mistä tuli innostus Chaseriin ja mikä on Benkun lempparialta? Chaseri. Ei ollut paha paikka myydä SM:ksä. En mä tiedä. Ei ollut. En mä tiedä. Se ei ollut semmonen niinku harrastaja. Sitä tuli laiteltua ja se sitten sai jatkaa matkaansa. Innostus tullut Chaseriin. En mä tiedä. On aina haaveillut, että olisi joku semmonen turbomanuaali peli. Toyotista fiilaan eniten ja kyllä mun mielestä, jos mä valitin saisin Chaseri tai joku vastaavalainen Supra, niin kyllä mä varmaan Chaserin ottaisin. Niin Onks tää se lyhyt vastaus? Next. Benkku, onks sulla Audissa tuuninkia? On. Mitä? Onks siellä jotain hienoa? Ootsä tehnyt siihen jotain? Painetettu yksi tarra. Sinne on yksi tarra laitettu, kyllä. Oliko järkevä päätös ostaa Inkalle Japski? Oli järkevä päätös ostaa japanilainen auto. Inka aina fiilannut bemareista, entuudesta ja kyllä mä sanoisin, että Japski on se vähemmän huolettavaa, niin ei tarvii niin paljon olla koko ajan auto kimpussa. Selvä. Sitten Inka, Sami kysyy, milloin saa tulla meille kylään. Meille saa tulla kylään, jos haluaa, omalla vastuulla. Minkä auto sä haluisit Audin jälkeen? Bemarin. Minkä? Bemarin. Miksi? Koska toki se on niin hieno. Mikä on isoin autoprojekti, mitä oot tehnyt? Kyllä se toi Brevison. Mitä projekti Bemarille kuuluu? Projekti Bemari on tuolla tallissa. Siltä jäljiltä, mitä se on viimeksi jäänytkin videoparissa. Paljon tullut kysymyksiä, että millä mallilla se menee. Sitä ei ole ehitty ollenkaan tässä laittamaan, mutta katsotaan, milloin sen parissa on sitten aikaa tehdä. Onko sulla joskus ollut mopoa tai mopoja? Ja jos on, niin minkälaisia? Tähän tarvitsisi kuvaa. Mulla on ollut skootteri, Peugeotti. Siinä oli liekkitarroja. Siellä oli liekkitarroja, joo. Ei siitä sen enempää. Paljon rahaa tähän mennessä kiinni Previksessä. Mun oli pakko laskea tää jollain määrin etukäteen. Ja sitä on tosi vaikea laskea summissa, että paljon sitä mennyt siihen. Mut jos mä äkkiseltä lasken kaikki yhteensä, niin auto mukaan lukien se saattaisi olla jossain 13 tonnin paikkeilla. Ootko koskaan ollut kiinnostunut autoista aikaisemmin, vai onko kiinnostus tullut mun kautta? Oon mä tykännyt ennen Kenia myös. Mikä on sun unelma auto? Meidän pitää arvata se aikaisemmin, mitä Benkku vastaa. Mä veikkaan, että Benkku sanoo Chaseri. Mä veikkaan, että se sanoo Bemari. Benkku, mikä on sun unelma auto? Minkä auto sä haluisit isona? Asuntoauto. Asuntoauto. Okay, tää tuli kyllä yllätyksenä. Onko kivaa myydä autoja? Totta kai on. Mä fiilaan että mä saan tehdä näiden parissa duunia, koska se on intohimo itselleni ja harrastus, niin näitä autoja on kiva myydä. Miten sä suhtaudut mun autojen ja autoharrastuksen pariin? Niin se menee. Sen kun väsää. Mitä kaikkia autoja oot elämäsi aikana omistanut? Mä en jaksa nyt millään tavalla luetella tähän. Mä oon aikaisemmin jossain videossa tehnyt kans. Oisko ollut jostain ekoista kysy vastaan videolla. Siellä lueteltuu aika pitkälti niinku kuvien kerran. Ja niitä on niin paljon, että tässä menisi taas niin paljon aikaa. Pitäis melkein tehdä joku video, erillinen video niistä kaikista ja kertoa niistä vähän.
Mikä on meidän kaikkein lempiauto? Mikä on sun lempiauto? Se menee varmaan siihen Bemariin. E30-koppaset on mun lemppareita. Se on plussaa, jos se on farkku. Mun lempiauto on tällä hetkellä Chaseri. Mikä sun unelma-auto? Toyota Previs. Toyota Previs? No okei, mielipide vaihtui näin. Miten oikein sait Inkan kiinnostumaan japski-autoista? En mä oikeastaan saanut sitä kiinnostumaan. Inka vaan sanoi yksi ilta sängyssä, että oikealta ajaminen on niin helppoa. Sillä oli ollut vissiin joku auto vissiin lainassa silloin meiltä. Sitten mä olin vaan, jes, myydään Bemari, tilataan sulle japanilainen auto. Sitten mä rupesin metsästämään, mikä olisi niinku siistiä ja mikä voisi olla Inkan mielestä siistiä. Crowni nyt sattuu olemaan semmonen, mikä miellytti sitten ehkä jollain tavalla Inkaa kanssa. Mut jos seuraava japski-auto Inkalle, niin mä tiedän, se pitää olla Mark X, kakkoskoppana ja musta. Ihan hyvä. Jos lähtee teippaamaan autoa itse, niin mitä pohjatöitä tulee tehdä, että tulee hyvää järkeä? Mä en ole mikään ammattilainen sanoa tähän, mutta siis pinnalta pitää olla kaikki pinnoitteet veke, pitää olla putsattuna hyvin pinta, kaikki reunat ja ei se ole kuin teippi vaan kiinni. Mikä on mun ammatti ja mikä on Inkan ammatti? Mun ammatti on automyyjä. Mä oon alepatetti. Venkku, mitä kuuluu? Hyvä! Mikä oli sun eka auto? Oi saana. Mun eka auto oli Fiat Bravo. Onko JDM-autot mennyt jo lihaa ja vereen? No sanotaanko näin, että kyllä mä niistä tällä hetkellä ehkä enemmän tykkään kuin esimerkiksi muutama vuosi sitten. Onks penkku kiva? No on. Mistä mulle? No on kiva. Mistä alun perin sulla lähti innostus autoja kohtaan ja miksi juuri JDM? Eli innostus lähti autoihin tosiaan opiskelun myöten. Ajoneuvomekaanikoksi mä oon valmistunut ja sitten aloittanut asentajana hommat ja sitten siitä siirtynyt työjohtopuolelle huoltoneuvojaksi ja sitten automyynnin puolelle. Ja JDM-autoihin innostus lähtenyt sitten kaverin kautta, kun hommas silloin 19-vuotiaana japski-auton ja sit mä halusin itse kanssa. Tuleeko paljon street workouttia harrastettua? Eipä oikeastaan nytte. Nyt ei oikeastaan tuu harrastettua. Aikoinaan joo, mutta nyt on jäänyt tosi vähäiseksi treenaaminen. Mikä toisessa on parasta? Sussa parasta on varmaan semmonen, että sä oot niinku, sä oot kiltti ja sä osaat tehdä kaikki asioita ja sä oot hyvä isä. Inkassa parasta. Miksi tää on näin vaikeeta? Siis kaikki on sus parasta. Toi on niin tylsin vastaus ikinä. Mun mielestä Inkassa se hyvä. Käytännössä voit tehdä silleen aika vapaasti asioita. Tarkoitan siis silleen, että se ei mistään pienestä valita. Tai siis silleen, että mä voin vaikka kasaa moottoria täällä jossain sisällä. Niin Inka ei niinku haittaa se, että mä teen tommosia hommia vaikka sisällä. Mut siis en kasaa mitään moottoria, mut siis silleen, että se on niinku rento kaikkien asioiden suhteen. En mä tiedä. Ja helvetin hyvän näköinen. Onks mä hauska? Oo, tosi hauska. Miten nuo verot menee JDM-autoissa? Onko paljon enempää kuin normaaleissa? Verot menee, siis puhutaanko nyt ihan käyttövoimavero vai millä nimellä se oli, niin ne menee pelkästään massan mukaan, eli kokonaispainon mukaan. Paljon on hevosvoimia Crownissa ja Chaserissa. 257. Chaserissa 258. Joo. Minkä ikäisiä me ollaan? Mä oon 26-vuotias, 94. Ja mä oon 23. 97. Missä tapasitte ja kauan siitä aikaa? Missä me tavattiin? No me tavattiin Hakunilassa. Joo. Hakunilassa. Mä voin selittää mun storin. Okei, mä haluan kuulla tänne. Okei. Eli story meni sillä, että mä olin kavereiden luona, tai siis kavereiden luona oli jotkut pippalot ja mulla itse asiassa, mä en tiedä mitä tapahtuu, mulla housut repes, sit mä lähdin hakemaan himasta housuja, mulla oli pari frendiä mukana, ja sitten frendin piti antaa joku reppu toiselle tai jotain vastaavaa, sit me oltiin Hakunilla Siva edessä siinä parkkipaikalla, ja sit Inka oli siinä toisessa porukassa mukana, ja siinä mä niinku ekaa kertaa niinku näin Inkan. Eipä me oikeastaan siinä juteltu mitään, sit mä jostain bongasin ja laitoin sille kikissä viestiä, että tuutko meille. Oli vissiin vähän kuppia ottamassa ja sit ne tuli kaverinkaan meille ja siitä lähti sitten niinku kaverisuhde, eli meillä oli pitkään niinku oli semmonen hyvä kaveriporukka, ei ollut ajatus mitään, mutta sit se siitä pikkuhiljaa meni eteenpäin. Eliks oikein?
Aika lailla joo. Ja siis pakko sanoa, että ensivaikutelma Kenistä oli ihan kauhea. Miksi? No sä olit niin jotenkin ärsyttävä. No mut joo, 6-7 vuotta on tässä nyt aika lailla tunnettu. Ei sitä oikein muista. Ja kuinka kauan ollaan seurusteltu? No se on se joku 6-7 vuotta. Niin, että me ollaan niinku tunnettu pidempään, mutta me ollaan niinku seurusteltu 6-7 vuotta. Niin me ollaan siis, mehän oltiin yli puoli vuotta kavereita. Joo. Semmosta. Paljonko olet käyttänyt rahan auton osiin? Tähän on tosi vaikea vastata. Tätä liikaa. Sanotaan, että raha menee ja ei voi sanoa yhtään lukemaa, ei tiedä. Mikä on teidän kaikkien suosikki ei-JDM-auto? No muut tuli jo vastaus. No se E30. Kyllä mä sanon kans, että tässä kun Inkan kanssa on ollut ja siitä on myös lähtenyt innostus vähän sinne E30-siin, niin kyllä mä kanssa E30-sen ottaisin, jos olisi niinku täysin virheetön ja ruosteeton. Et silloin yhdessä vaiheessa mulla oli 3 E30 samaa aikaa. Voisitko tehdä joskus fanikyytejä? No mä oon miettinyt sitä, silleen, ei siis silleen, niinku, silleen vaan, että mä voisin niinku yllättää joskus jonkun, joka on kiinnostunut jollain tavalla ja tehdä niinku videoparissa, että jos siellä ruudun takana joku on, niin voi olla, että joskus oot autokyydissä ja en tiedä. Kesällä vois harkita vastaavaa. Chaserin tekniikkaan päivitystä, kysymysmerkki. Kyllä mä ajattelin tätä Chaserin tekniikkaa päivittää, tai siis ei nyt silleen päivittää, vaan virittää tässä ajan saatossa sitten. Montako projektiautoa löytyy ja miten olet rahoittanut kaikki Japanin tulijat? No projektiautoja, en mä tiedä, kaikki on jollain tavalla projektiautoja, on ne käyttöautot kanssa. Meillä on tällä hetkellä tosiaan toi Bemari tuolla tallissa, sit meillä on Brevis Chaseri, sun Crowni ja mun tuleva auto, niin siinä on 5 autoa. Ja en mä tiedä, duunia tehdään ja sillä sitten rahoitetaan, että eipä siihen oikeastaan muuta ratkaisua ole. Mitä Brevikselle tulee tapahtumaan? Ajatus laittaa nippuu tässä kevään aikana. No siis pitäisi pohjat tehdä ja vähän osia laittaa kasaan ja ylimaalata, niin se olisi käytännössä siinä. No siis kaikkea muutakin, mutta ne olisi niinku ne tärkeimmät. Mikä on sun lempiauto niistä, mitä isi on ajanut? Seiseli. Tahan käteen. Mitä mieltä sä oot, kun isi on aina välillä kamera kädessä? No puhuu. No isi puhuu? Onko se outoa? Ei. Onko se hassua? Hassua. Aivan. Joo. Okei. Okay. Ei Benkku ole millään tavalla kyllä reagoinut koskaan, kun mulla on ollut kamera kädessä, eikä kysynytkään, että miksi mulla on niinku se kädessä. Se on niin pienen osan ajasta, mitä mä kuvaan oikeastaan kameralla. Mitä kouluja oot käynyt tai silleen? Mä oon käynyt ala-asteen Vuosaaressa, sit mä oon käynyt yläasteen Länsimäessä, ja sitten mä oon amiksen käynyt tuolla Stadin ammattiopistossa, ja siitä mä oon jatkanut sitten duunia. Paljon Crowni ja Chaseri kuluttaa. No, Crowni on tällä hetkellä sekalaisessa ajossa se 10 litraa hunttia. Wow. Chaseri, en oo millään tavalla mitannut sitä paljon se niinku kuluttais. Mitä mä tuossa syksyllä ajoin sillä, niin mun mielestä se niinku autona, että minkälainen auto se on, niin mun mielestä se kuluttaa aika vähän. Muutama kysymys vielä ja sit se olisi aika lailla pulkassa. Miksi just JDM-autot eikä vaikka Veesu? Sanotaan, että mä oon aina halunnut, että mulla olisi niinku erilainen kiesi. Mulla aikaisempi japske ei ollut semmosia, mitä niinku Suomessa paljon oo. Mä tykkään, että se on jotenkin ainutlaatuinen. Talvi on aika lyhyt. Miten meinaat kertaa saada Breviksen näyttelykuntoon? Pohjat pitäisi viimeistellä ja viedä maalaamon puolelle ja auto laittaa nippuun, niin mä koitan saada sitä nyt heti tässä, kun mä vaan löydän aikaa. Sitten viimeinen kysymys oli, että mitä piirteitä me ihaillaan toisissamme ja tälle meille molemmille. No, mun mielestä sä oot aika huomaavainen. No, varmaan se, minkä mä mainitsin aikaisemmin, että sä osaat kaikki asioita korjaa. Tapetoida vaikka seiniä, vartaa lattiaa, korjaa autoi. Mut hei, siinä oli ne kysymykset. Kaikkia ei tullut nyt tähän, joutui vähän karsimaan ja oli niin paljon samoja kysymyksiä, niin pyrittiin silleen, ettei niitä ole niinku useita samoja tässä listassa, mitä käytiin, niin Eipä siinä oikeastaan iso kiitos, kun katsoit tämänkin videon. Me toivotetaan hyvät joulut ja hyvän uuden vuoden odotusta. Kiitän, kun katsoit videon. Jos tykkäsit, iskekää peukkuu ja laittakaa tilaukseen. Harvoin mä tätä sanon, mutta saadaanko vielä 20 tonnia tällä vuodelle täyteen. Kiitos kaikille, että olette jaksanut pysyä messissä ja eipä siinä oikeastaan
muuta. Me kiitetään ja nähdään. Heippa YouTube!